No niin, easy money. Täällä on meillä vieraana tänään Phil Ive ja Howard Lederer kertomassa Full Tiltin tapahtumista. Tervetuloa. Terve. Musta tuntuu, että mä oon se Howard, koska toi Aarnimet saa ruskettuneempi kuin minä. Ja parempi pelaamaan kuin minä. Joo, nyt taisi kyllä jäädä se lyhyempi korsi Kyberin käteen tässä kohtaa. Syytteet niskassa ja niin joo. Eli oikeasti ei ole nuo aluksi mainitsemat henkilöt paikalla, koska pitäydytään näissä vanhoissa tutuissa vieraissa. Se on parempi. Äiti sanoi aikoinaan, että jos on jotain hyvää, niin sitä ei kannata antaa pois. Joo. Lueskelin muuten Kyberin koirankoppia tuossa ennen lähetystä. Aha. Oot rahastanut turnauksessa, onneksi olkoon. Kiitos. Mä itse asiassa se tuntui paljon paremmalta, mitä se rahasumma antaisi olettaa. Siis se aiheutti jopa liikutusta, kun mä luin sitä tekstiä. On, ei se on. Oli semmoinen hieno kohta, kun oli, yritit saada 8. sijaa ja kippailit preflop jätkäparia ja A6. Joo, mutta siinä on se palkintostruktuuri, mun mielestä se on ihan järjetön. Että siinä niin kun sinne 8. sijaan asti nousee mukavasti, esimerkiksi 9. sijasta 8. niin nousee 50 euroa. Sitten hidastuu tossa. Sitten 8.-7. nousee 10 euroa vaan. Ja 6. ja 7. on sama summa. Ja sitten 5. nousee 40 euroa, ja 4. vaan 20 euroa. Ja 3. 20 euroa. Että se on, mun mielestä on niin järjetä, että mä sitä kattin, että tuohon 8. mä sihtaan, ja sitten siitä eteenpäin siinä ei tapahdu kaikkea mitään. Et mä mieluummin otan varmaan 8. sijaan, kun lähden flippaamaan. Niin tosiaan, kyllä, näin tein. Hassu struktuuri tossa. Ei ole ihan sama kuin partilla. On, ja se alun perin freeroll, missä on 3000 pelaajaa ja 2% pelaajista saa rahaa, niin ei se mun mielestä kuulosta hyvältä. Mutta. No, näin. Oliko sun isoimpia cashäyksiä ever? Ei. Okei. Okay. Mun isoin cashäys on mun elämäni ensimmäinen pokeriturnaus, josta mä voitin pytyn ja 300 taalaa. Jep, jep. Miten Saarnimetsä, sä oot verohallinnon kanssa paininut, onko vielä asiat vaiheessa vai vieläkö väännetään? No, sieltä sanottiin, että lokakuussa lähettävät mulle sitten sen oikean verotuspäätöksen ja pitää odotellessa tässä, että on jotain, mistä voi valittaa. Kyllä mä tiedän jo, että sitten tullaan painimaan vielä paljon. Oletko laskenut tulon menetyksiä jo tässä vaiheessa prosessia? Ihan liikaa, että ihan järjetöntä, kun joutuu verohallinnon kanssa painimaan. Ja ei. Vielä asioista, miten pitää olla ihan selkeitä, että jos eivät saa verohallinnon päässä, ei saa netissä täytettyjä veroilmoituksia auki, niin siellä on taas joku tieto päässyt sössimään järjestelmät semmoiseksi, että niitä ei osaa ilmeisesti virkamiehet käyttää tai sitten ne ei vaan yksinkertaisesti toimi. Tai sitten sinne hakeutuvat ihmiset on vaan niin helvetin tyhmiä. En sanonut tietenkään tosissani, koska meitä valvotaan. Tätäkin puhelua häiritään. Mutta semmoinen tuli mieleen tossa, että sähän saat ihan helposti nuo rahat takaisin, kun rupeat konsultoimaan muita pokeripelaajia. Sitten kun sä saat jossain vaiheessa hoidettua. Joo, mutta siinä on vielä se, että pitäisi saada jonkunnäköinen positiivinen päätös siihen, eikä niin, pelkästään negatiivisia. Ettei semmoista neuvosta kukaan maksaa, josta vaan menettää jotain. No, mutta konsultti laskuttaa ja sitten se on ihan sama sen lopputuloksen kannalta. Kyllä mä näen hommat tiedä. Mutta noin, joku asia oli vielä mielessä tuossa. Niin mehän, jos sulla oli joku kontaktihenkilö nyt siellä paikalla, niin pitäisikö me joku kerta soittaa sille ja ottaa lähetykseen? Ei ole mitään kontaktihenkilöitä paikalla, että. Mutta onhan tuossa Kyberin kanssa on jonkun verran puhuttu, että ketäs sieltä verohallinnosta voisi ottaa seuraavan veroilmoituksen jättöaikaan lähetykseen, tai ainakin yrittää saada, että jonkun verran tiedossa, että ketkä niitä päätöksiä pokeritulojen verotuksessa tekee, ja
sieltä voisi ihan mielenkiintoista tavaraa saada tähänkin lähetykseen. Joo, siinä pitäisi vaan kerätä varmaan joku kysymyslista foorumilla ennakko, että kuka haluaa tietää mitä, ja sitten samalla paljastaa itsensä, että ei ole maksanut ikinä veroja. Niin meidän pitää hoitaa anonyymisti se niin. Homma sitten. Kyllähän me maksetaan verot kaikista. Totta kai. Ääni muutettu. Nimi muutettu. Varmuuden vuoksi Heta-saitijaltakin. Ollaan aina maksettu. Joo, tuplana. Jees, pitäisiköhän mennä asiaan, niin teillä on joku sittari tulossa. Joo. Haluaisitko vähän valaista asiaa? Siis tämähän on tämä Poker Heavenin ja PokerStrategy.comin yhteinen tämä joku, en mä muista, onko tämä joku hieno nimi, mutta iso turnee tulossa. Ja Arnimetsän kanssa voitettiin ylivoimaisesti äänestys ja päästään edustamaan Suomen valmentajayhteisöä. Sittari. Montas pelaajaa siinä nyt sitten on? 8, 9? Mun mielestä siinä on 10 pelaajaa ja pari ruotsalaista ja olisiko 3 hollantilaista ja sitten olisiko jotain tsekkejä ja muita vastaavia. Ei, 10 hengen sittari ja voittaja pääsee Lontooseen pelaamaan TVC. Onko siellä se voitari, joka tuli just V-Cupin mainissa kakkoseksi? Ei varma. Tai en mä tiedä mistä maasta se on. Tsekkiläinen, eikö se ole? Mut sehän on jäsen vaan. Ei ole. Eikö se ole? Aikaisemmin niin PokerStrategy.comin jäseniin ja Maastosen kanssa. Tai ainakin silloin oli toi henkilökunnan täppä noissa. Onks mitään tietoa siitä struktuurista? Jonkun verran tietoa, että mä katsoin, kun tuolla englanninkielisellä foorumilla keskusteltiin siitä ekasta turnauksesta, niin struktuuri vaikuttaa olevan ihan mukavan nopee, että ei ollut tämmöisiä käteishaukkoja. Ei joudu käteishaukkoja vastaan pelaamaan kauhean paksulla stäkeillä. Et kuulemma mukaan headsuppikin oli mennyt noin 20 ison blindin stäkeillä. Mä just mietin tänään sitä, että mitä nopeampi se struktuuri on, niin sen paremmat saumat mulla on. Kun mä oon oikeastaan yllättynyt jo siitä, että sä oot päättänyt lähteä harjoittelemaan turnauspokeria. Mä luulen, että sä oot pelkkää käteisomahaa, vaan vedät mahdollisimman syvillä stäkeillä. Siis mä voisin sanoa, että mä oon varmaan turnauksista itse asiassa rahastanut paljon enemmän kuin käteisissä, koska mä oon onnistunut muuttittamaan. Niitä hyvin. Sit sä et oo vaan ikinä voittanut käteisissä. Mut siis on, mä tosiaan kun mä aikoinaan nettipokerin aloin, niin varmaan saman tien kun oli Puffin softa ladattu ja jostain 20 euroa sinne saatu sisään, niin pelasin 11 alan turnauksen 5 kortin vetopokeria. Siinä oli riipa ja add-on, mutta mä en tiennyt mitä ne tarkoittaa, niin mä en osannut ottaa niitä. Ja mä voitin sen koko turnauksen ja sain 300 siitä. Jos sulla on 20 tilillä, niin et sä paljon tekiskään millään riipailla. Olisi varmaan yhden saanut, että 20 euroa ja 11 alaa, niin siihen aikaan vielä euro oli kurssissaan. Niin joo, että niillä ei ollut sitten eurot. Ei ollut euroja silloin. Tää oli joskus vuonna 2005 tai 2006. Joo, mutta jos palataan tuohon sittariin, niin mikä siinä nyt on sitten tää koko iso kuva? Se tuntui tosi sekavalta se kaavio siellä. Siis se... Eli monta sitten pääsee jatkoon ja minne ne pääsee ja mitä sitten tapahtuu? Siellä Lontoossa pelataan alkueriä. En mä muista monta niitä, mutta monta. Mut sä et ole mihinkään Lontoossa menossa. Onhan mä, jos mä voitan tän. Niin, eli tää tapahtuu netissä ja sitten voittaja pääsee Lontoossa. Ja tän sittari voittaja saa sitten matkat ja osallistumisia. Lontoossa pelataan sitten, oliko 6 alkuerää vai 7, joista joka alkuerästä sittari myös voittaja pääsee sitten finaalipöytään. Siis käytännössähän tämä on semmoinen triple shootout-tyyppinen tapahtuma. Eli se, että ensimmäiseksi on se 10 pelaajaa, mitä pelataan netissä vastakkain. Ja siellä on noin 2,5 tonnin arvoinen se palkintopotti. Mun mielestä itse asiassa coacheille se oli vähän enemmänkin, kun mä sitä laskin. Että se, että hakemuksen tekemisestä niin sai aika hyvät tuntipalkat. Ja sitten siitä eteenpäin, kun mennään, niin Lontoossa on 6 hengen sittareita, on 7 kappaletta vai? Ja sitten finaali olisi 8 henkinen, kun sinne tulee tämä PokerStrategyn toimitusjohtaja tulee mukaan vielä tai jotain.
korni. 42 henkeä menee sinne ja 42 tonnia on palkintopotti siellä. Ja sitten on matkarahoja ja muita sen verran, että sit saa sen 2500 taalaa arvoksi. Lontoon. Eli EV:t on laskettu jo hyvissä ajoin. Siis mehän saatiin EV:tä siinä, että me tehtiin hakemus. Niin. Nyt ja se pitäisi enää realisoida. Ja mä uhistuin sitä sen jälkeen, kun mä näin sen video. Kyberi pisti kyllä mitään. Aika... Kyberi pisti sen verran pahan videon kyllä, että mä mietin, että miten alas semmossa voi vajota, mutta laulamaan mä en kyllä missään nimessä lähtisi. Että siinä mielessä Kyberilläkin varmaan on se, että täytyy voittaa, että kaikki se on kannattanut. Ootappa vaan, jos vaivaa. Mä pääsen sinne finaalipöytään, niin sitten alkaa se. Kyberillä on hyvä tuo luckboxing factory, veikkaasin tossa. Oon, mä veikkaan, että ei pidä aliarvioida sitä, että... Pelaa eri lailla kuin muut. Mä olettaisin, että kyllä mä niinku... En mä nyt sittareissa ihan onneton oo. Et mulla on niinku perushaju, että miten se homma toimii, mut... Mä jotenkin kuvittelisin, että tässä sunnuntain sittarissa, niin... Lähtökohtaisesti, niin mulla on isoin kerroin. Monetas tää nyt on tää sittari sit sunnuntaina? En mä itse asiassa tiedä. Erinomaisen hyvä kysymys. Pitäisikö se ottaa reiliin tuolla meidän sunnuntain turnausvalmennuksessa? Joo, ja siitä varmaan on englanninkielisellä puolella joku. Ai niin, siinä on valmis valmennus jo. Ehkä. Ainakin olisi muissa mun mielestä ollut. Nyt kun tehdään tää, että ensinnäkin nyt korjataan sen verran, että Kyberillä ei ole pienin mahdollinen tai suurin mahdollinen kerroin tässä. Paineita, miten niin? Siellä on 3 portugalilaista. Jos siellä on 3 portugalilaista, niin kyllä sinne mahtuu ainakin yksi semmoinen säätäjä, että se on vielä... Mitenkään emme vähäksy Portugalin valmennusta. Nehän vei meitä kuin pässiin narussa siinä niin, maaottelussa. Arnimet sain, joka taisteli vastaan, mutta ei pärjännyt silti. Mun käsittääkseni olisi 9 illalla, eli sopisi kyllä hyvin siihen sunnuntain valmennukseen. Mä tässä katselin, niin täällä ei vielä ole mitään valmennusta asetettu siihen. Mä en tiedä, onko tää meidän, missä on ruotsalaiset ja suomalaiset, niin se ei vissiin ylitä sitten uutiskynnystä hirveästi, mutta ei ole ainakaan englanninkielistä mitään valmennusta siihen tehty. Suomen kielellähän mennään sinne Liikmundin ja Saukon MTT-valmennukseen. Joo. Jos ei mitään muuta, niin ne. Siellä saa sitten seurata, että miten suomalaisilla käy, että lähdetäänkö vallottamaan Lontoota. Et ruotsalaiset ei ainakaan pääse, että se on selvä. Blokatkaan ne sille tiimi. Katsotaan. Kyllähän tossa toi paikka-arvonta taas on suhteellisen isossa roolissa varmaan. No, mä uskon, että se on ihan sen mukaan, että kehen pääsee positioon, mutta se, että jos toi peli on semmoista kohtuusyvää, niin kyllä se pääsee ilman positioonkin, pääsee ainakin ristiilailemaan siinä vaiheessa, kun stackit vähän ohenee siihen parikymmeneen. Joo, siinä alussahan on 100 bbt ja siitä se sitten nousee. Nousee pikkuhiljaa. Ihan tarkasti en tiedä. Tossahan onko siellä on yksi ainoa palkinto, niin tarkoittaa, että mitään ICM tai mistään muusta ei tarvitse välittää mitään, vaan kaikki liikkeet, millä saa enemmän chippejä. Chippejä, kun siinä riskeeraa, niin kaikki semmoset aina kannattaa. Meinaatteko te yrittää tää kolluusiota siinä sitten viimeisenä olinkorttina, jos teillä on 3 jäljellä ja sitten siellä on joku hurri isolla stäkillä ja te olette 2 pienellä stäkillä? Eihän siitä tietenkään virallista... No siis tämähän on taas hyvä, että näitä on hyvä käsitellä tässä, kun tää ei ole mitenkään julkinen tilaisuus. Mä kerrotaan kaikki tässä, mutta... No mut siis toi on niin hypoteettinen tilanne, että ruotsalainen ei voi kerätä isoa stäkkiä, että... Hannuhan. Semmoista tilannetta ei voi tulla. Ja se käytännön toteutushan olisi hirveän hankalaa, että kun... Kuitenkin siinä vaiheessa stäkkit rupeaa suht pienet tavallaan. Niin jos me sitten päätettäisiin kaikessa hiljaisuudessa pelata kimppaa kaikki chipit arnimetsänä ja sitten se maksaa mulle siitä jotain, niin se arvon määrittely on niin, tai en mä tiedä, mun mielestä tuntuu vaan niin monimutkaiselta, että se ei varmaan ehkä ole mun mielestä edes sen arvosta. No arvon määritteleminen tossa on hyvin helppoa, kun jokaisella chipillä on täsmälleen sama arvo, niin arvon chipeistä pystyy määrittelemään ihan sillä, että jakaa kaikkien palkinnon arvon sillä kaikkien chippien arvolla ja sitten kertoo sen
sippien määrällä. Ja etkä kerroin. Niin, no se on sitten, jos lähtee säätämään, mutta ihan keskimäärin oletan, että tuolla on pelkkiä valmentajia mukana. Niin no pitäisi olla, mä oon hyvin hämmästynyt, jos siellä on joku portugalilainen. Joo, mutta mä kyllä luulen, että ei ne kaikki oikein välttämättä sittareita osaa pelata. Joo, mulla on ihan kans semmonen kutina. Sitä mitä mä kattelin, niin noita aikaisempia selviytyjiä, niin on siellä sittaripelaajia ollut, olisiko ollut nelisen kappaletta, että siellä on pari tämmöstä, tai olisiko ollut venäläisten tää, niin pelaa tyyli NL5-kilosta, pelaa shorttina, ja sit siellä on joku, joka pelaa tyylin huppi NL200 näistä valmentajista, että suurin osa kuitenkin sittaripelaajia. Ja sitten ne kattoo Suomen valmentajia, siellä on Kyyperi, joka pelaa PL10. Mutta stilti-faktori. Mutta toisaalta aina pitää muistaa, että se on yksittäinen sittari, missä jossain määrin on nopea struktuuri, niin tavallaan ne tasoerot, niin kyllä mä näkisin, että ne merkitys ei ihan niin suuri ole. Että tavallaan mitä nopeampi se struktuuri on, niin se enemmän sille tuurille jää sitten jalan sijaa. Näinhän se on. Ja myöskin se, että mitä lähempänä ne taidot on toisiaan, niin sitä lähempänä se on sitten pelkkää arvontaa. Mä kyllä luotan, että siellä on pari kolme semmoista, jotka ei kauheasti tiedä. Ja voi olla sillä, että sitten siellä on pari kolme, jotka ei... Ne pari, samat pari kolme ei varmaan ymmärrä myöskään sitä struktuurista, että miten se kokonaisuudessaan menee. Ja sitten ne puskee jonkun roskaa ja vetää ohi, niin siinähän se on. Siinä voi olla vähän agrobaa toimintaa alussa, kun se on winner takes all -formaatti. Niin... Mä ajattelin itse asiassa sittaripelaajat varmaan pelaa yleisesti ottaen pelaa liian tiukkaa siinä, että ei puske riittävästi niin sitä roskaa. Roskaa sen takia, että on aikaisemmin on ICM-rajoituksia, mutta tossako ei ole mitään ICM-rajoituksia, vaan pitää vaan kerätä niitä chippejä todella paljon. Siitähän... Pitää itsekin vähän niksauttaa aivoja siihen. Siitähän tulee sitten video, missä näkyy nuo kaikki kortit. Että se vähän jännittää. Joo, mitäs muuten mieltä tuosta Colin Mossman tuli valmentajaksi? Tässä ajatuksia herättää. Mun mielestä todella hyvä haku taas, että en tiedä mitä se mies itse pelaa, mutta mun mielestä se, että mitä mä oon materiaalia nähnyt siltä muilta saiteilta ja sit myöskin tää kirja, niin se on ehkä ainoa lainkaan järkevä sittarikirja, mitä on olemassa, että mikä pitäisi olla riittävän helppotajuinen myös ihan aloittelijoille. Et mun mielestä todella hyvä lisä, varsinkin jos herra jää tonne jonnekin tyylin hopeatason valmentajaksi, kultatason valmentajaksi, niin voi auttaa todella paljon just nimenomaan aloittelevia pelaajia eteenpäin. Et selkeä ulosantia osaa ainakin sen perusjutut. Onko siitä mitään tietoa, että mille tasolle? Yleensä tuntuu, että mitä nimekkäämpi kaveri, niin sen isommalle tasolle se hommataan. No sekin riippuu aika paljon pelitasosta. Et ajattelin, että esimerkiksi tuolla on ollut nimekkäitäkin kavereita, jotka on nimenomaan teoriapuolella nimekkäitä, mutta ne silti videot tulee hopeatasolle. Sen takia, että ne ei pelaa kovin isoa. Ja tai sitten toisinpäin. Ja sitten on taas näitä, jotka pelaa todella isoa, niin niillä on sitten se, että niitä laitetaan sinne isommille tasoille. Et sittareiden osaltahan nyt täytyy sanoa, että mä en ymmärtäisi, jos tonne on hommattu joku jotain Platina Plus-tasolle Colin Mossmania, kun mä näen, että sen suurin vahvuus on nimenomaan siinä, että se saa asiat todella helppotajuisesti selville ihmisille, mutta ei välttämättä mitään semmosia ihmeellisiä salaisuuksia. Ja sitten se, että myöskin englanninkielistä coachista, jos katsoo sittaripuolella, niin siellä on kultatasolle plus, alkaa olla ihan todella kova kattaus sittaripelaajia, että siellä on Jakstrota, Farside ja Raminkia, jotka on tehnyt pitkään todella hyvää tulosta ja sitten tehnyt todella hyviä videoita jo muille saiteille aikaisemmin. Pitäisikö mun... Siellä on... Niin, sano vaan. Ja sitten on vielä tämä Chakal 69, joka on vähän semmoinen, että joka tekee mixed ja sittarin videot vissiin timanttitasolle, niin kyllä siellä on
ihan todella paljon jo hyvää tai hyviä materiaalintuottajia korkeimmilla tasoilla. Mutta nähdään tulevaisuudessa, miten se käy, että mihin Colin tulee. Mullahan on toi Mosmanin kirja tässä mun chippien alla, se toimii hyvin äänenvaimentimena. Siinä on semmoinen kulunut paikka tuossa keskellä, kun mä oon kolistellut. Mä sen pari kertaa lukenutkin, että ihan ok. Sä voit lähettää siihen nyt yhteisön kautta viestin, että oli hyvä kirja maimintaan sopivasti. Kestänyt todella pitkään. Pitäisikö mun nyt jotain videoita tästä katsoa ja opetella sittareita, vai pitäisikö mun luottaa siihen, että Feng Shuit on kohdillaan? Jännittää ainakin mun pronssivideot läpi. Onko niistä enemmän haittaa vai hyötyä? No, saat semmoista hyvää fiilistä siihen. Mulla on hyvä fiilis. Mä oon just rahastanut ja Hevisaurukselta tullut uusi levy ja kaikki elämä maistuu. Mulla on tällä viikolla erittäin hyvä Feng Shui ollut, niin mä ajattelin, että pitäisikö tässä nyt ratsastaa vaan karman siivellä. Ja... Kyllä. Mulla pompsaat tuossa GSOP-turnaukset auki, niin pitäisikö tässä pikkuhiljaa lopatella? Oliko joku vitsi vielä kellään? No mulla on se sama pingviinivitsi, mitä mä en saa kertoa. Enkä... No nyt sä voisit ihan hyvin kertoa, jos sä rauhoittunut siitä. Ei ole, kukaan ei tule sensuroimaan. Ei tule. No niin, nyt tätä hetkeä on nimittäin odotettu. Mä en ole saanut tuolla muiden valmennuksessa saa kertoa tätä vitsiä. Eli nunnaluostari ovea tai porttia koputettiin ja appelissa meni sitten avaamaan ja avasi portin ja siinä portin toisella puolella oli 7 kääpiötä ja appelissa ihmeli, että voi herran piaksut, että mites voin auttaa herroja. Ja sieltä tuli sitten kääpiöistä se viisasi etunenä ja että osaako appelissa sanoa, että onko teidän luostarissa metrin mittaisia nunnia? Ja appelissa kattoi ihmeessä, että anteeksi mitä? Ja viisastoitte, että onko teillä metrin mittaista nunnaa siellä luostarissa? Ja appelissa rupesi miettimään, että ei, kyllä kaikki on pidempiä, että ei ole metrin pituisia. Kääpiöistä 6 rupesi nauraa aivan kamala ääniä ja takarivista kuului hörönaure. Jörä on nussinut pingviiniä. Lol. Se alkuperäinen versio oli parempi, kun se oli saukko. Eihän ollut. No eihän ollut. No ei todellakaan. Selvä, mutta eikö tää sekoilu riitä tällä erää? Nyt se on sitten kerrottu. Ei muuta kuin, hei, sunnuntaina nähdään. Sopiiko, että sitten jälkeen voi tulla sinne valmennukseen kertomaan sitten tuoreet tunnelmat? Kyllä, kyllä. Paitsi jos mä voitan Lontoon matkan, niin mä varmaan juoksen pihalla alasti ja huudan. Niin, ja voisit videoida sitten sen. Pidetään nyt pieni breikki näissä hyvissä jutuissa. Jees. Jees, ei muuta kuin sunnuntaihin. Sunnuntaihin. Moi. Moi. Tää on helvetin raskasta. On koittanut ompua sekä ratsia studia, mutta ainoa mahdollisuus on turnauspaistikkuus. Nyt on pystyssä äänestys, silmissä huima menestys, kuten luvattu valmennuksissa. Pelaan finaalipöydän pitlineissä.